hyvää iltaa. MM-hiihdot ovat ohitse, mutta uusi skandaali ravistelee maastohiihtoamme. Uusi doping-käryn epäilys ajaa Suomen miesten maastohiihdon historiansa kovimpaan kriisiin. Lahdessa tunnelmat ovat olleet apeat ja tiedotus edelleen niukkaa Suomen joukkueen ympärillä. Kilpailupuolella mäkimiesten neljäskään yritys ei tuonut maailmanmestaruutta. Muodostelmaluistelun SM-kisat selvensivät MM-joukkueen kisavalintoja. Liverpool kohtasi Birminghamin Englannin liigacupin finaalissa. Suomen hiihtojoukkueen dopingkäryt jättivät huonon maun tänään päättyneisiin Lahden MM-hiihtoihin. Toisen suomalaisen mieshiihtäjän alustava käry tuli julki ennen 50 kilometrin hiihtoa. Jari Isometsän dopingkäry heitti epäilyksen varjon koko Suomen joukkueen ylle. Niinpä Suomen joukkueen johto taipui julkisuuden edessä koko joukkueen testauksen kannalle palauttaakseen hiidon mustuneen maineen. Vadan testeissä kävi sitten 28 suomalaisurheilijaa ja niistä tuloksia on luvattu vasta keskiviikoksi. Samana päivänä hiihdettiin miesten viesti, joka päättyi iloisiin suomalaistunnelmiin. Viestin jälkeen testiin arvottiin yksi viesti joukkueesta. Arpa lankesi Janne Immoselle, jonka ei tarvinnut sen vuoksi osallistua illalla vadan testeihin. Tänään sitten tuli julkisuuteen tieto toisesta suomalaisen mieshiihtäjän kärystä. Epäilykset kohdistuivat Janne Immoseen, joka ei ole suostunut kommentoimaan eikä siten kumoamaan epäilyksiä. Yhteyttä Immoseen eivät ole saaneet edes hänen lähipiirinsä kuuluvat Vuokatti Ski-tiimin jäsenet. Hiihtoliiton puheenjohtaja Paavo M. Petäjä ei pystynyt kertomaan nimeä ennen B-näytteen tutkimista. Juridisista syystä en voi sitä tässä ilmaista, koska hän nauttii oikeudellista suojaa näissä seikoissa. Vasta sen jälkeen, kun P-näyte on valmistunut, tulemme ilmoittamaan hänen nimensä. Kun tätä keskustelua tässä on näin pitkään vellottu ja sitä henkilöä, kun on vähän niin kuin kissa kuumaa puuroa kierretty, onko kyseessä Janne Immonen? Kuten mä sanoin, niin tulemme sen jälkeen, kun P-testi on valmistunut, ilmoittamaan henkilön. Kun Mika Myllylä ei tänään hiihdä, niin onko näillä asialla jotain tekemistä toistensa kanssa, onko? Näillä asioilla ei ole tekemistä toistensa kanssa. Mika Myllylä jätti tänään hiihtämättä kylmän ilman takia. Me kaikki, jotka seuraamme hiihtoa, tiedämme, että Mika on varsin arka kylmän suhteen. Vaikka hän joskus lausunnossaan puhuu leikillisesti susiturkeista ja muista, niin tosiasia on se, että hän karttaa kylmiä ilmoja oman terveytensä takia. Nyt se on erityisen ymmärrettävä, kun mies on vasta toipunut pitkästä lunssasta. Jari Isometsän käry oli shokki, toinen käry on katastrofi. Maastohiidon päävalmentaja Kari-Pekka Kyrö sanoi harkitsevansa yön yli mahdollista eroaan. No on selvää, että urheilussa on kaksi tärkeää asiaa, saavuttaa hyviä tuloksia ja noudattaa sääntöjä. Ja miesten tiimin vastaavana valmentajana niin koen, että olen epäonnistunut siinä. Suomen joukkueen lääkärit Pirkka Mäkelä ja Juha-Pekka Turpeinen eivät jääneet hiihdon käryäville raunioille. He erosivat tehtävästään, koska katsoivat tapahtuneen leimanneen ja sitten loukanneen heitä. Mäkelä ja Turpeinen oman eroilmoituksensa yhteydessä irtisanoutuvat tapahtumien kulusta ja odottavat Suomen Hiihtoliiton selontekoa asioiden todellisesta kulusta ja taustasta. Pystytkö nyt tuollaisen selonteon antamaan? Mitä on tapahtunut? Miksi suomalainen mieshiihto ja hiihto ryvetetään nyt tässä kaiken kansan edessä? Meillä oli jo tuon Isometsän tapauksen jälkeen selvitettävää. Ja nyt voin sen taata, että meillä on todella paljon selvitettävää ja myös voin sen luvata, että kun asiat selviävät, niin syylliset joutuvat tästä vastuuseen ja varmasti joutuvat vastuuseen. Kenen on sinun mielestäsi vastuu? Tämän, jotka ovat joko tehneet tai sallineet tämän tehtäväksi. Tuosta äsken lukemista eroilmoituksesta kävi kiistatta ilmi, että meidän joukkueen lääkärillä ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa, eikä meillä luottamusmies johdolla ole mitään tekemistä sen kanssa. Musta verho hiihtojohtajien takana kuvastaa hyvin päivän synkkyyttä. Viimeisenä ladulta vetäytyivät sponsorit, joiden logot eivät enää koristaneet tiedotustilaisuutta. Synkkyydessään hiihtäjien käryt vetävät vertoja Martti Vainion kärrylle, joka tähän asti on ollut Suomen dopinghistorian mustin tahra. Luottamuksen palauttaminen Suomen hiihtourheilun puhtauteen on kiven alla. Kansa kuitenkin ajattelee, että taas meitä on kusetettu. Se on dopingin puutetta, jos suksi ei luista. Lahdessa tieto uudesta dopingkärrystä latisti kisapäivän tunnelman. Huhumylly lähti pyörimään heti aamupäivästä lähtien.
Viimeinen kisaamu valkeni Lahdessa aurinkoisena, mutta synkissä tunnelmissa. Ensin peruttiin naisten hiihto, sitten ilmoitettiin, ettei Myllyllä osallistu 50. Pahin oli kuitenkin vielä edessä. Koko aamun kisa-alueella kiersivät huhut, joiden mukaan suomalainen mieshiihtäjä olisi jälleen antanut positiivisen doping-näytteen. Huhuja kiiri muun muassa Ruotsin, Saksan ja Norjan lähteistä. Suomen hiihtoliitto pysyi valitsemallaan tiedotuslinjalla. Asia oli tiedossa jo lauantai-iltana, mutta puhelimet olivat tiukasti suljettuina koko aamupäivän. Lopulta puolen päivän aikaan puheenjohtaja Paavo M. Petäjä suostui kommentoimaan asiaa ja vahvisti, että yhden suomalaisen mieshiihtäjän A-näyte on positiivinen. Petäjä myönsi, että irtisanomisiakin voi olla tiedossa. Tämä on todella suuri, erittäin suuri pettymys, nimittäin sitä lähinnä suureksi katastrofiksi, ja mikäli tekoon syylliset kuuluvat hiihtoliiton henkilökuntaan tai luottamusmiesjohtoon tai mihin tahansa, niin tulee erottamisia. Tällä kertaa sanon, että päitä putoaa. Pystytkö sanomaan, mikä tulee olemaan esimerkiksi Kari-Pekka Kyrön asema? En tässä vaiheessa luonnollisestikaan pysty, koska en tiedä, teko on syyllisiä. Enkä tiedä edes, onko jotain tapahtunut, koska nythän eletään epäilyjen varalla. Ei ole syyllisiä olemassa ennen kuin P-näyte on valmistunut. Nyt on no guilty-tilanne, tankero englannilla sanotuksi. Petäjän mielestä tiedon kulussa ei ollut ongelmia. Mä en ymmärrä, että tässä nyt olisi minkäänlaista tietoista hidastelua olemassa, koska tässähän on kysymys yksilön suojassa. Ja mikäli me loukkaisimme yksilön suojaa, sen jälkeen olisi hiihtoliitto ja minä puheenjohtajana ja toimitusjohtaja ainakin, ellei muitakin, henkilökohtaisesti myös vastuussa. Emmekä halua tämmöisiä käräjäjuttuja, vaan me pyrimme noudattamaan, siis hiihtoliiton johto pyrkii noudattamaan voimassa olevaa lainsäädäntöä ja sen antamia määräyksiä. Iltapäivällä järjestetyssä tiedotustilaisuudessa esiintyi vakavia miehiä. Hiihtoliiton sponsoreiden logot oli peitetty yhteistyökumppaneiden toivomuksesta. Tilaisuuden kiinnostavin henkilö oli päävalmentaja Kari-Pekka Kyrö, joka otti vastuun sääntörikkomuksista itselleen. Eropapereita hän ei vielä allekirjoittanut. No minä harkitsen sitä, että mitä minä teen, että todella nopeasti minunkin silmille tämä tilanne on tullut. Minkälaisia keskusteluja hiihtoliiton kanssa olet käynyt? No kyllä käytiin läpi sitä, että miten tämä asia niin kuin mahdollisimman tehokkaasti ja perinpohjaisesti tuli selvitetyksi. Ja mulla jäi itselle semmoinen fiilis, että se nyt sitten ottaa hetken aikaa, päivän 2-3. Ja sinä päävalmentajana et ole tiennyt mistään siitä, mitä nyt näiden kisojen aikana on tätä negatiivista tapahtunut? Minä otan näistä asioista täyden vastuun. Päävalmentaja oli vaitonainen Janne Immosen kohdistuneista epäilyistä. Epäilyksellä se henkilön persoona, niin emme halua tässä vaiheessa sitä spekuloida. No löytyykö tähän totuus, löytyykö syylliset? No kyllä mä uskon, ja niin kuin sanoin, niin minulla on siinä päävalmentaja vastuu. B-näytteen tulos selviää aamujen tunteina, jälkipyykin peseminen jatkuu huomenna. Viikon puolessa välissä voidaan myös odotella VADAn Suomen joukkueelle järjestämän doping-ratsian tuloksia. Laineet lyövät siis kovina. Jo nyt joka tapauksessa hiihtoliiton yhteistyökumppanit Luhtamerita, Pohjola, Sonera ja Veikkaus paheksuvat hiihtoskandaalia. Ne ovat ryhtymässä välittömiin toimenpiteisiin yhteistyösopimuksessa olevan doping-pykälän soveltamiseksi. Tämä merkitsee sitä, että yritykset voivat sanoa irti sopimuksensa liiton kanssa. Hiihtoliiton 30 miljoonan vuosibudjetista 2/3 on tullut yhteistyösopimuksista. Kulttuuriministeri Suvi Lindén varoittaa, että hiihtoliiton 4,5 miljoonan valtionapu on joutumassa uuteen harkintaan. MM-hiihtojen päätöskilpailuna käytiin Normaalimäen joukkuekilpailu. Suomi lähti kamppailuun mielissään eilisen Suurmäen joukkuekilpailun hopeamitalien kirkastaminen kultaisiksi. Taistelu maailmanmestaruudesta on kahden kauppa. Itävalta ja Suomi tarjoavat yleisölle mieliinpainuvan jännitysnäytelmän, sillä jokaisella hyppykierroksella pääsee suomalainen hyppäämään Itävallan edustajan jälkeen. Matti Hautamäki tulee seuraavana vuoroon. 19-vuotias Matti oli Normaalimäen kilpailun 9. ja hänkin hyppäsi 91,5 metriä koekierroksella, joten Loitselin mittoihin on asiaa ja sinne mennäänkin. Suomi on hyvin mukana heti ensimmäisen hypyn jälkeen. Risto Jussilaisella tietysti paineet ja jännitystä päällä, toivotaan
Risen saavan nyt sellaisen rennon suorituksen, joka nähtiin koekierroksella. 92,5 metriä Kojonkoski hymyillen lähettää Jussilaisen vauhtiin ja Jussilainen ilmassa tulee ilmojen teitä pitkälle ja nyt oli sitä Riseä, jota tarvittiin. Siinä se tulee tasajalkaa, tullaan pitkälle alas, mutta Suomi ottaa paikkansa kilpailun kärjessä. 90-metrinen hyppy tarvitaan kanteelta, mikäli Suomi haluaa pysyä kärjessä. Niin lähtee Suomen kolmas mies, Ville Kanteen vauhtiin, 89 metriä koekierroksella ja Kanteen tulee pitkälle ja hänenkin oikeasuksensa hieman lipsahtaa, mutta niinhän se Kanteella on tehnyt kaikissa hypyissä täällä. Oli kysymys suurmäestä tai normaalimäestä, Suomi ottaa kärkipaikan itselleen. Toni Innauer lähettää nyt sitten Martin Hölvartin matkaan. 93 metriä Hölvartille, samoin Ahoselle koekierroksella. Hölvart tulee jälleen korkealta ja syöksyy rohkeasti yli 90 metrin viivan. 92,5 metriä Martin Hölvartin hypyn pituus. 18,5 tulee auliisti kolme kertaa. Kerran tai kaksi kertaa 18 ja Martin Hölvart nostaa Itävallan joukkueen piikkipaikalle. Ja Janne Ahoselle nyt peukut pystyy Suomen joukkueen ankkurina ensimmäisellä kierroksella. Ja Ahonen tarvitsee 90 metrin hypyn, niin mennään kärkeen ja sinne tullaan. 90 metriin, mutta tiukoille menee. 5,5 pisteellä Suomi kiilaa itsensä kärkeen. Suomi johtaa, kun Ahonen hyppää tasan 90 metriä. Suomen ja Itävallan tiukka kamppailu maailmanmestaruudesta huipentuu Janne Ahosen viimeiseen hyppyyn. Nyt toivotaan kultaa. Janne Ahonen lähtee kotimäessään viimeisen kerran näissä maailmanmestaruuskisoissa ja tulee korkealta ja pitkälle, mutta tämä ei taida riittää. Itävalta ottaa joukkue mäen kultamitalin Suomen nenän edestä. Naisten 30 kilometrin kilpailu peruuntui kovan kylmyyden johdosta. Iltapäivällä pakkanen hellitti ja miesten kuninkuusmatka pystyttiin hiihtämään. Kisaa himmensi Mika Myllylän viime hetken poisjäänti. Jo ensimmäiset kilometrit näyttävät, että suomalaiset eivät ole mukana taistelemassa kuninkuusmatkan mitaleista. Väliajoissa Ari Palolahti, Jussi Ylimäki ja Petri Ylönen juuttuvat jo alkumatkasta kauas kärjestä sijalukujen keikkuessa 30 huonommalla puolella. Espanjaa edustava Juhan Myylekö ottaa komennon ladulla reilun 10 kilometrin jälkeen. Ennen puolimatkaa pysyy väliajoissa aivan Myylekin tuntumassa vain Italian Pietro Piller-Cotrer. Mitä pidemmälle matka edistyy, sen selvemmäksi käy Myylekin ylivoima ladulla. On Myylek sen verran ylivoiman, että nyt viimeistään tämä homma alkaa olla ihan julistusta vaille valmis. Hänhän alittaa Piller-Cotrerin ajan minuutilla, joten Myylek sen kuin parantaa tahtia muihin nähden. Matkan edetessä Piller-Cotrerin vauhti alkaa hiipua ja Myylekin vanavedessä hiihtämään pääsyt Saksan René Sommerfeldtä nousee mitalitaistoon, kuten myös Venäjän Sergei Kirjanin ja Itävallan Christian Hoffmann. Myylekin ylivoimaladulla jatkuu maaliin saakka. Espanja saa urheiluhistoriansa ensimmäisen maastohiidon 50 kilometrin maailman mestarinsa. Ennen Myylekiä maalilinjan ylittävä René Sommerfeldtä nousee kisan kakkoseksi ja kolmanneksi Venäjän Sergei Kirjanin. Ari Palolahti on paras suomalaisista, sijaluku 32. Tässä maalilinjan ylittävä Jussi Ylimäki on 44. ja Petri Ylönen 45. Suomi menestyi tänäänkin hiihtosuunnistuksessa. Maailmankapin miesten viestissä voittoon suunnisti kolmikko Teemu Köngäs, Matti Keskinarkaus, Jukka Lanki. Naisten puolella saman tempun tekivät Salla Lehto, Erja Jokinen ja Hanna Kosonen. Lumilautailussa ei sujunut yhtä hyvin. Viikko sitten Japanissa Heikki Sorsa nappasi lumikourun osakilpailuvoiton. Tänään hän oli 12. Pasi Voho sijoittui 13. ja Jari Vastamäki oli 18. Voiton vei kuvissa taituroiva USA:n Tommy Chechin. Yle televisioi kapin finaalit Rukalta maaliskuussa. Alppihiidossa Isolde Kostner otti voiton supersurkujottelussa Sveitsissä. Toiseksi sijoittui Renate Kötschel ja kolmas oli Karol Montilje.
Pia Käyhkö jäi niukasti maailmankapin pisteistä oltuaan 31. Miehet tekivät Amerikkaan turhan reissun. Kaikki kolme viikonlopun kilpailua jäivät käymättä lumisateen vuoksi. Jääpallossa on pelattu ensimmäiset puolivälieräottelut. Ja niissä on saatu seuraavanlaisia tuloksia. Oulun Luistin seura Botnia 10-3, Tornion palloveikot Akilles 2-1, Narukerä JPS 2-3 ja Oulun palloseura Helsingin IFK 1-9. Kaukalopallossa Oulu on matkalla loppuotteluun. Se otti jo toisen voittonsa Kikka 88:sta 12-1. Jääkiekon SM-liigassa Lukko ja Tappara pelasivat tasan 1-1. Naisten toisessa välierissä Blues otti toisen voittonsa Itä-Helsingin Kiekosta. Ilves puolestaan tasoitti voitot Kärppiä vastaan 1-1. NHL-kierroksella suomalaisista Montrealin Saku Koivu onnistui maalinteossa 1-5 tappiopelissä Torontoa vastaan. Eurooppalaiset olivat pääosissa otteluissa New York Islanders, Florida ja Ottawa Vancouver. Kotijoukkue Islanders saa Floridaa vastaan hyvän alun. Avausmaalin tekijä Cherkovski syöttää Jason Blakein läpiajoon. Mies ei erehdy, kotijoukkue 2-0 johtoon. Floridan Pavel Bure kaventaa. Erän lopussa illan tehomies Marius Cherkovski tekee toisen maalinsa ja vie Islandersin 3-1 taukojohtoon. Toisessa erässä Hamrlik laukoo kotijoukkueen viidennen maalin. Päätöserässä Florida nousee, mutta Islanders voittaa maalein 5-4. Ottava Senators otti jo viidennen peräkkäisen kotivoittonsa. Daniel Alfredsson tekee avausosuman Vancouveria vastaan. Toisessa erässä vieraiden ahdinkoa lisää Rob Chamuner. Kolmannessa erässä Senators tulee jälleen. Ylivoimahyökkäyksen päättää tyylikkäästi maalin edestä Marian Hossa. Ottava voittaa Vancouverin 3-0 ja maalivahti Patrick Laliin pelaa jo kauden kuudennen nollapelinsä. NBA-liigassahan Möttölän Atlanta Hawks pelasi Denverin vieraana. Möttölä ei pysty estämään kotijoukkueen McDicea. Möttölän pallonmenetys toisella neljänneksellä kostautuu. McDice donkkaa Denverin 11 pisteen johtoon. Toisella puoliajalla Atlanta kaventaa, mutta Denver vie pisteet koriluvuin 85-82. Möttölän saldo pelistä 4 pistettä. SM-sarjassa Panterit sai vieraakseen Lappeenrannan Namikan. Molemmille pisteet ovat tärkeitä karsintasarjan välttämiseksi. Ottelu lainehti tasaisena, tässä puna-asuisen Lappeenrannan Damon Black upottaa kolmosen. Panterit hyökkää. Pallo on Olli Valliinilla, joka sinkoaa kolmosen ja kotijoukkue siirtyy jälleen johtoon. Ensimmäisen puoliajan loppuhetkillä James Dockery punnertaa 39-33 taukojohdon. Panteri koittaa lopulta 74-72. Muissa peleissä Korihait haki vierasvoiton Nokialta. Huima piti pintansa Äänekoskella ja Vilpas voitti Karkkilassa. Isäntämaa Suomi saa 2 kisapaikkaa muodostelmaluistelun huhtikuisiin MM-kisoihin. Varteen otettavia ehdokkaita kisaedustajiksi oli 3 joukkuetta. Ratkaisevan tuntuinen viimeinen karsintatilaisuus oli SM-kisa Espoossa. Eilen HSK Team Unique katsoi lyhytohjelman pisteitä riemukkaana. Joukku oli toisena ja lähti tähän päivään haastajana. No, tilanne on kutkuttava, että hirveän kova kisa ja nyt katsotaan, että kellä pää kestää. Jos pää ei kestä, niin mitä se merkitsee jatkoa ajatellen? No ei se merkitse kuin vaan lisää työtä ja ensi vuonna uudestaan ja entistä kovempana. Et ei se mitään muuta merkitse. Se on vastoinkäymistäkin osattava ottaa. Suoritus oli edelleen taattua työtä nuorelta joukkueelta. Pisteet vaihtelivat lupaavasti
5,2 ja 5,6 välillä. Seuraavana oli vuorossa kolmantena oleva Helsingin luistelijoiden Marigold Ice United. Kokemusta ja taitoa riittää. Esitys on varmaa, vaikka jotkut arvioivatkin sen hieman vaisuksi. Tuomarit julistavat pisteet. Ilmeet ja ääni kertovat, että ainakin toinen sija on varmistunut, vaikka ohjelmaa jotkut moittivatkin hieman konstikkaaksi ja kikkailevaksi. Joku voi pitää sitä kikkailuna, mutta sopii yrittää niitä liikkeitä, että kyllä niitä on melkein vuoden päivät tässä treenattu. Että se on ehkä, että kun se on osittain uutta tässä lajissa, niin se tietysti jakaa vähän mielipiteitä, mutta vaikeita ja riskiliikkeitä ne on ilman muuta. Päivän ykkönen oli lopulta ja odotetusti Helsingin taitoluisteluklubin Rockettes. Vapaa-ohjelma Fantasia oli kaunista katsottavaa. Tekniset pisteet jäivät hieman alle Marigoldin, mutta esitys paikkasi mestaruuden. Näin MM-kisoihin valittaneen Rockettes ja Marigold Unique jäi edelleen haastajaksi. Espoolainen Inertsetis oli neljäs ja turkulainen Filier Obonses viides. Nuorten mestariksi kruunattiin Team Fintastic. Lentopallon ylemmän jatkosarjan viimeinen kierros pelattiin tänään. Rovaniemellä kohtasivat loppusarjan keskikastin joukkueet Napa ja Pielaveden Sampo. Ottelun voitolla Napalla oli mahdollisuus pudotuspelien kotietuun. Kotijoukkueella Napaperin palloketuilla oli voitolla mahdollisuus playoffien kotietuun, mutta se kuitenkin edellyttäisi KuPSin voittoa tämän illan ottelussa Piivolleista. Ylempi jatkosarja on ollut tänä vuonna ennätystasainen ja kauden ennakkokaavailut ovat saaneet monta kertaa kokea kutaa. Kotiedulla ei ole tällä kaudella sen suurempaa merkitystä, sillä SM-kullan tulee pokkaamaan se joukkue, joka on osannut ajoittaa kuntohuippuunsa kevään. Ensimmäisen ja toisen jakson kotijoukkue Napa vei helposti runsassa puolessa tunnissa. Katsomossa alkoikin pitkästyttää ja muutamat asiat mietityttää. Muun muassa joukkueiden pelipaitojen samankaltaisuus. Terve! Tyhmä urheilutoimittaja kiinnostaa. Missä tuo Pielavesi oikein on? Pielavesi on pieni paikka kuin täällä Savon sydämessä, että sieltä se löytyy. Miten Savon sydämestä voi tulla kuitenkin näin kuin lentopallo? Kyllähän Savossa on juurtunut lentopallokulttuuri hyvin kovaksi ja siellä niitä joukkuita löytyy. Aika läheltä Pielavettä löytyy muun muassa semmoinen seura kuin KuPS, joka on hallinnut näitä lentopallomarkkinoita. Varmaan täällä Rovaniemelläkin se tiedetään. No häiritseekö sua, kun molemmilla joukkoilla on samanvärisen pelipaidat? Ei häiritse. Saat selvyyden pelistä? Saa oikein hyvin. Hyvää päivää. Häiritseekö se tuomari, että molemmilla joukkoilla on samanvärisen pelipaidat? Ei häiritä tässä pelissä. Tämä on viselekin ja raja erottaa joukkoja. Eli se on helppo homma. Niin, tuon itse ottelun. Tuo sinihousunen Napa vei 3-0 ja kotiedun saaminen jäi toisen savolaisjoukkueen sormiin. KuPS Voli jaksoi ilahduttaa yleisöään voitollaan. Kärkipeli Pateri Loimu päättyi 1-3. Pudotuspeleihin saatiin seuraavanlaiset parit ja niistä välieriin pääsee 3 voitolla. Naisten SM-sarjan kärkiottelu pelattiin Hämeenlinnassa Tarmon kotisalissa. Kotijoukkue oli heti vaikeuksissa. Vasemmalla pelaavan Salon pistepörssikärki Tatjana Kolesnikova johti joukkueensa ensimmäisen erän voittoon. Tarmon Johanna Helppikangas oli joukkueensa tehokkain. Tässä torjunta nousee kuitenkin kattoon. Tarmo vei 2 seuraavaa erää, Salon viesti sitten 2 viimeisintä, joten pisteet menivät Saloon 3-2 voitolla. Pieksämäki voitti odotetusti Euran ja Prihat Someron. Loppusarjat ovat päättyneet ja pudotuspeleihin lähdetään kuvaruudussa näkyvin parein. Salibändissä liigajohtaja Vikingit sai vieraakseen joensuunlaisen Josvan, joka on neljäntenä.
Punapaitainen vierasjoukkue aloitti pirteästi. Ville Kuusela laukoo kerran. Maalivahti Jussi Viitanen torjuu, mutta ei toista vetoa, jospa johtaa 1-0. Vain hetki kuluu SSV:n tasoitukseen. Mika Heikkilä, Pasi Berntsson ja Mikael Järvi. Ottelu päättyi lopulta Viikinkien 3-1 voittoon. Käsipallon ylempää jatkosarjaa on pelattu seuraavasti. Voittajina poistuivat Dicken, Kiffen, Turun HCD ja Karjaan BK46. Jarkko Nieminen on voittanut loppuottelun Tenniksen Wolfsburgin ATP-turnauksessa. Vastassa oli isäntämaan Andy Falke Saksasta. Erät päättyivät 3-6, 4-2, 7-5. Nieminen saavutti näin ensimmäisen ATP-turnausvoittonsa.